Hyvää päivää, Marusani. Tai iltaa pikemminkin. Tänne olisi pitänyt tätä metupihjaa vähän siivota, mutta enpä joutanutkaan. Tänne ainakaan. Tänne oli kaverin muutto. Ja hyvää niinikkä ja tälleen. Ysissä on edelleenkin se vesivahinko. Alatelta toisen asun. Kutsu vähän ovelia. Ja siitä ei se enempää. Joo, mutta... vuotta. Onkohan koronavirus tulossa? Joo, Suomella ehkä kaupunkireissu tullut ja... Ja tälleen. Ja ajatelkaa, kello on kohta 6 illalla. Ja näin valoissa olla tällä ulkona. Tässä on katsellut vähän sen projekti aukko. Se olisi tässä jonkinlaisia, jos tässä kevään aikana vielä. Ja... kaikki mukavaa torstaina jatkoa. Ajattelin tätä kertomatta sisissä, että ei tänään enää jaksanut tätä pihan siivosta, kun koko päivä on menossa. Katsotaan huomenna.